So it's a video. Is it? It is. Why are you taking a video? Are you shy? Yes. Really? Yeah. Why you are shy? I don't know, it's my nature. Do you like Vappu? Yes. Can you tell us why you like Vappu? What is this Vappu actually? What is this Vappu? Yeah. I think that everyone's come out to celebrate Työväenjuhla. Some kind of working class. Anna paperi. Mihin te menette? Pissalle yhdessä. No niin, justiin. Nina, are you okay? Ei okei. Ei okei, mistä tuo oli? Ei, pantiin korva. Mä en oikein tiedä kumpi tää oli taas. Mikä teemme? Ei tuotu takatas. Metskariin. Tuossa yritettiin kattoo, et kumpi taluttaa kumpaa, mut ei saatu selvää. Ai sai Teron perset taskussa. Sulla on vaihtoehtoja. Ei mitään vaihtoehtoja. Et sä edes käyttänyt sitä. No enpä ehti. Se kusi tuossa matkalla housut kintuissa. Kusin matkalla housut kiintyy. Mitä? Höpölle. En oo kussun matkalla housut. No niin, anna ryppää. Siinäpä sulla. Ryppää. You cannot kiss, it's a video. Missä meidän jo? I have something to ask still. Okay, what do you want to ask? So this, you think that there is something missing? Of course something is missing because Virpi is not here. I want to say hyvää vappua, rakkaat ystävät. Sait huolisas viinilakka. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä kyuu. Hyvä. How is? You wanna kiss? That's okay, go on. No niin. No niin. Are you bored? No, just a little bit cold. Well, this is Finland and you are Finnish. You shouldn't complain. Yeah, I know. It's like plus 30 and minus 30. Yeah, I know the pain. Between it. Yeah. Here is my fish pomo. He showed me the incredible place to pee. To the, And to the holy of the holiest. The main peeing in the church. I hope. If you are peeing somewhere, that's the place to pee. the capital church of Helsinki. What? Are you drunk? Yes, No. she's very drunk. Do you miss something here? Like, She's really drunk. Don't trust her. Don't trust her. this? She is hitting me, you know. Go there. Go. Watch. Noniin, sä tulet mun kanssa sanoa niille. Noniin, tuu. Noniin. 1, 2, 3, now. Virpi ja Lauri on ne Always love you. aivan ihania rakkaita ystäviä. Parhaita ystäviä. Ne on meidän kullanmuruja. Ja meillä oli aivan loistava loma Dubaissa Virpi ja Lauri luona. Niin onkin ryypännyt. Entä sitten? Joo, Virpi ei ihan hirveästi voinut ottaa, kun Virpi ei voi hirveästi ottaa. Ja mä oon sitten mieltä, että mä voisin toukokuussa tulla sinne viikoksi, mutta Tero ei välttämättä ole ihan samaa mieltä. Koska Terolla on isäkuukaus
niin Tiro ei välttämättä tykkää siitä, että mä lähden yhtäkkiä viikoksi sinne. Mutta mä haluaisin ihan hirveästi tulla. Ja te ootte molemmat ihan hirveän rakkaita. Ja te ootte molemmat kullamuruja. Ja sukkoja ja halea ihan hirveästi molemmille. Ja hyvät vapun toivotukset. Ne katsoo vasta haalaria, ei voi mitään.